Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tumon videon pariin. Jännitys on niin tiivistä, sen voisi tuntea ilmassa. Elikkä siis oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tumon videon pariin. Ja mulla on jotakin niin siistiä kerrottavaa teille. Siis Tubeagon on huomenna. Yes. Mun juna lähtee noin 8 tunnin päästä kohti Pasilaa. Mä oon siellä joskus 8 aamulla jo. Mutta anyway, ei siinä mitään hätää. Pitää pallolla vähän aikaa siellä. Ja nyt jos koskaan on mun mielestä se viimeisen hehkutuksen aika. Mun mielestä mun pitäisi kertoa teille, että missä te voitte esimerkiksi nähdä minua. Elikkä vlogipaneeli 1 oli muistaakseni 18.00, milloinka Tuomo on siellä. Mutta anyway, vlogipaneeli 1 on Tuomo. Tuomo on tavattavissa S-Playn omassa Meet & Greet Cornerissa kello 15.00. Lisäksi Tuomon megahaaste järjestetään aikana, jona en valitettavasti muista, enkä pysty katsomaan, koska puhelimestani akku loppu. Mutta anyway, Tuomo järjestää monelle YouTubettajalle ja monelle erilliselle henkilölle, jotka eivät tubeta, semmoisen siistin megahaasteen. Siinä haasteessa on lähes 20 ihmistä, mikä tulee olemaan massiivinen et uskalla haaste, mistä tulee ihan törkeen siistiä. Lisäksi Tubeagonissa on törkeä määrä hienoja esiintiä, niin kuin Kasmir, Robin. Siis sairas määrä, te voitte sen, mä linkkaan sen nettisivun tonne saitin vielä alas, voitte käydä kattoo. Ja viimeiset ihmiset, jos haluatte tulla, käykää ihmeessä varaamassa ne teidän viimeiset liput sinne. Lipun hinta on joku 18,5 €, mutta siis se ei oo mitään verrattuna siihen, miten paljon kaikkea siistiä siellä tulee olemaan. Huhhuh. Mua voi ihan vapaasti tulla Tubeagonissa nykäsemään hiasta ja moikkaamaan, kertomaan mitä teille kuuluu, kysymään mitä multa kuuluu, ihan mitä itse haluatte. Auto. Lisäksi voitte käydä äänestämässä lempitubaajien Tube Awardsissa. Linkki löytyy myöskin tuota descriptionista, eikä jäi videon kuvauksessa. Myös Tuomo on ehdolla vuoden viihdyttäjän villikorttina. Voitte käydä äänestämässä Tuomoa tai muuta teidän lempitubaajanne. Nyt on minun mielestä viimeinen hetki tehdä se viimeinen äänestys. Mutta ei mulla tänne mitään muuta kerrottavaa teille tänään. Huomenna nähdään Tubeagonissa. Toivottavasti tästä tulee ihan sikasiistiä. Moi!